Hyvää päivää ja terveisiä Lapista Tsarmitunturin erämaan laitamilta. Nyt on keskikesä, vuoden valoisin aika, vaelluskauden paras aika, jos multa kysytään. Ja on hienoa tulla viettämään sitä tänne Suomen Lappiin ja tänne Tsarmitunturin metsäerämaahan. Tämä alue on aika pieni ja tässä seuraavan 6-7 päivän aikana tulee todennäköisesti käveltyä koko alueen ympäri. Mutta pienuudesta huolimatta sieltä löytyy kyllä 2 autiotupaa, joilla tulee varmasti vähintäänkin poikettua. Ja korkeita kohtia on useampia, että sieltä löytyy ainakin Sarmitunturi, Akalauttapää ja Vanhapää nyt tällainen ulkomuistista lueteltuna. Ja jollain niistä tulee varmasti käytyä, ellei sitten satu niin huono tuuri, että tunturihuiput on jatkuvasti sadepilven sisässä. Mulla on ruokaa viikoksi. Katsotaan kuinka monta päivää tässä sillai luontevasti menee. Tsarmitunturin erämaan seikkailu alkaa tästä. Tervetuloa mukaan reissuun. No haukihan se sieltä tuli ja iso kala vielä. Nämä on tämmöiset kissamökin järvet, missä mä oon tällä hetkellä. Ja mä lähden tästä nyt eteenpäin seuraavalle vähän isommalle järvelle päin tästä. Se oli muistaakseni Kyörtisjärvi nimeltään, niin mä seurailen sellaista puronvartta tossa ja menen sitten seuraavalle järvelle ja mietin sitten taas, että mitä siitä eteenpäin. Joku semmonen sopivan kokoinen söpösiika olisi ehkä ollut korkeammalla niin kuin toivomuslistalla kuin tommonen iso hauki, mutta mä en urheilukalasta. Mä oon joskus päättänyt, kun mä aloin kalastaa, että mä syön kaikki kalat ja en mä siinä nyt 100% ole pysynyt, mutta hyvin pitkälti kyllä. Ja haukikin on ihan hyvää kalaa, kun laittaa vähän enemmän voita ja suolaa siinä pannulle, niin ihan hyvää siitä tulee. Mä kävin Suutarisepon kalastustarvikeliikkeessä Ivalossa tullessa ja se kaupitteli mulle tämmöisen lottolipan, minkä väriteema on kuulemma nimeltään Mummon alushousut. Mä vähän ihmettelin sitä nimeä, mutta kuitissakin luki ihan sillä lailla ja joo, ei kai siinä sitten mitään. Ja tuli tällä ainakin heti kala. Jotenkin mä kyllä epäilen, että jos mä menen vaikka marketista hakemaan sen saman lipan, niin sen nimi ei ole Mummon alushousut, mutta voin olla väärässäkin, mutta joka tapauksessa Lapissa Lapin tavalla. Noin, nyt on hauki perattu ja pakattu ja sitten vaan reppuselkään ja Kyörtisjärveä kohti puronvartta pitkin. Mä mielestäni nimenomaan katoin kartasta, että tältä puolen puroa on parempi mennä, että on enemmän kovaa maata ja vähemmän suota. Mutta se olikin just toistapäin ja nyt mä tulin tälle puolelle sitten. Ehkä mä joskus vielä opin oikeasti keskittymään asioihin. Muistuttaa vähän niitä Vätsärin reunusmaita, tämmöistä kivikkoa ja hyvin epätasaista metsänpohjaa. Joo, pikkuhiljaa syvemmälle erämaahan. Mulla on tosi painava rinkka nyt, kun mä otin voitakin semmoisen ison paketin, kun mä ajattelin, että mä haluan syödä enemmän rasvaa nyt. Tällä reissulla niin kuin semmoista kunnon tiheätä energiaa siitä ja
rasva soveltuu niin kuin polttoaineeksi mun keholle muutenkin paremmin kuin hiilarit ja tällainen. On repulla painoa. Mulla on vanha putkisavotta ollut nyt 2 reissulla tauon jälkeen, tai siis tää on toinen reissu nyt kun tää on käytössä. Ja jotenkin mä aloin käyttää vähän kevyempiä reppuja jossain vaiheessa, mutta kyllä tää on niin kuin tosi hyvä selkään sitten, kun on vähän enemmän painoa siellä rinkassa ja näin. Ja sitten onhan täällä nyt tunnearvoa, tämän kanssa on menty Vätsärissä ja Muotkatunturilla ja Kaldoaivissa ja vaikka missä Hammastunturissa ja hyviä reissuja paljon. Näkkäriä, voita ja meetwurstia. No niin, nyt mä saavuin puron yläpäähän ja täällä sitten avautuu Kyörtisjärvi. Oliko se nyt Kyörtisjärvi? Jotenkin hankala nimi. Tässähän voisi olla mulle hyvä leiripaikka. Siinä on vanha kivirinki ja komea järvinäköala tässä. Mä käyn kumminkin vielä katsomassa tuolla pidemmällä, koska usein käy sillä lailla, että sit vasta jälkeenpäin huomaa, että missä se niinku paras paikka olisi ollut. Poroja tuolla vastarannalla. Mutta joo, ei ole nyt mitään parempaa ainakaan heti tässä kulman takana, että voin ihan hyvillä mielin laittaa tonne leirin. No niin, tässähän alkaa olla asiat aika hyvin. Kohta sitten paikallista paistettua kalaa. Toi oli aika työläs toi taival tänne, voi jestas, se oli todella hankalaa maastoa tuossa välissä paikkapaikoin, mutta nyt mä oon joka tapauksessa erittäin tyytyväinen, että mä oon täällä. Todella hieno paikka, hieno maisema tässä. Pitää kohta katsoa kartasta, mikä on toi mäki tuolla järven toisella puolella nimeltään. Ja todella hieno paikka ja mikä täydellinen erämaan rauha. Tämän reissun ensimmäiset kahvit, sehän passaa. Tämä Sarmitunturin erämaa on nimensä mukaisesti tämmöinen niin kuin erämaalain alainen alue. Ja näitähän on Suomessa Kemihaaran erämaa, Hammastunturin erämaa, sitten Kaldoaivin erämaa-alue. Näitä on jonkun verrankin ja niillä on niin kuin oma lainsäädäntönsä, minkä nojalla ne on sitten
suojeltu kai. Ei se välttämättä ole ihan sama asia kuin suojelu, mutta ei näihin kuitenkaan saa sillä lailla kajota. Ei saa harjoittaa metsätaloutta eikä rakentaa teitä, mutta nämä ei kuitenkaan kirjaimellisesti ole niin kuin suojelualueita, saati mitään kansallispuistoja. Näillä on vähän niin kuin semmoinen oma niin kuin luonteensa tavallaan jotenkin. Mutta joo, oli mikä hyvänsä, mutta pääasia, että tämmöinenkin paikka on niin kuin säilynyt. Tämä on todella kaunista erämaista luontoa ja viimeisen päälle niin kuin hienon näköistä maastoa nyt jo tällä perusteella, mitä mä oon tässä kulkenut. Rupesin kiireesti laittamaan majoitetta, kun nyt ekalle yölle on siis sadetta luvassa ennusteen mukaan. Ja tuossa tuuli antoi vähän semmoista varoitusta tuossa, että se rintama voisi olla lähestymässä, niin laitoin nopeasti tarpin ja laitan samalla sitten riipparin ja muutkin kamppeet. Mutta nyt se kyllä rauhoittui taas ja vaikuttaisi jopa kirkastuvan vähän. Näin, nyt on kuiva majapaikka taattu. Sade saa tulla. No toi kalan valmistus ei nyt onnistunut kyllä kauhean hyvin, mutta on mulla täällä nyt paistettua haukea ja mausteisia nuudeleita kattilassa. Mä heitin ne kalan palaset sitten tänne kattilaan, missä mulla oli noin nuudelit. Ja mä en muistanutkaan sitä, että ei sitä kannata lähteä paistamaan sillain niin kuin, että se nahka on paikallaan siinä niin kuin fileessä. Ja mä jotenkin ajattelin, että joo, mä tosta vähän niin kuin vaan kypsenän sitä ja sitten vaan nyppäsen sen nahan pois, mutta se oli niin paksua se file, että ei se meinannut millään kypsyä tarpeeksi, että se nahka olisi irronnut sillä nätisti. Ja aikamoista säätöä, mutta joo, ihan hyvää tää nyt on ja nämä on vielä vähän marinoitunut nämä kalanpalaset täällä nuudeliliemessä, niin ihan hyvää tää nyt on, mutta mulla on vielä lisääkin tossa sitä kalaa, mä en oikein tiedä miten mä sen laittaisin. Jotenkin näyttää, että se työntää aina vaan tummempia pilviä taivaalle ja nytkin on ihan tämmöistä niin kuin synkän sävyistä, jotenkin tämmöistä tosi tummaa. Ja ei ole silti satanut pisaraakaan, ei tippaakaan, että vähän ihmeellistäkin tavallaan, kun ajattelee kuinka synkkiä pilviä tästä on mennyt yli. Mä menen varmaan aika ajoissa tästä maate, kun mä nukuin viime yön riippumatossa P-paikalla valtatien varressa, niin ei ollut kauhean hyvät yöunet, vaikka kyllä mä nyt nukuinkin, mutta aika paljon heräilin ja jospa nyt sitten sais kunnolliset yöunet täällä erämaan rauhassa. Toinen vaelluspäivä alkaa ja päivä on harmaa ja viileä, mutta poutainen ainakin tähän saakka. Mun mittari näytti 11 astetta tossa ja sehän on vallan mainio lämpötila tämmöisiin hommiin. Sadekeli ei sit niinkään oo mainio juttu, mutta sitä ei nyt oo aamulla tässä tullut. Yöllä kyllä satoi jonkun verrankin. Se oli onneksi niinku pystysuoraa sadetta. Se ei tullut minkään kovan tuulen kanssa, niin se oli ihan niin kuin rauhoittavaakin, kun joskus voi ruveta vähän niin kuin jännittää, että kuinka paljon sitä vettä tulee sinne tarpin alle, jos oikein tuulee ja sataa. Mä jatkan Kyörtisjärven toiseen päähän. Sitten siinä on semmoinen vaara kuin Ahmamorosto, niin sen toiselle puolelle ja siellä on Artan kämppä, autiotupa.
jonkun vanha penkki tai joku laavun kynnyspuu siinä. Kauhean huolellisesti jotenkin tehty. Mä nukuin kyllä tosi hyvin ja pitkään ja tuli syötyä hyvin tossa. Nyt on mies huollettu hyvin uutta päivää varten. Ei ole ainakaan siitä sit kiinni, jos meno hyytyy. Tämä on Joukhaisen munalampi. Hauska nimi. Joukahainen on siis joutsen. Kaikkein hupaisin vesistön nimi on silti Lemmenjoen erämaasta löytyvällä järvellä, jonka nimi on Vihaisen Kuukkelin järvi. Huvittava nimi. Kuinka vihainen se kuukkeli nyt voi olla? Onko joku semmonen käynyt jonkun kimppuun tosiaan siellä? Mutta arvostan kyllä, että jollekin järvelle on saatu niinkin persoonallinen ja hauska nimi. No nyt taisi löytyä se paras leiripaikka, mistä eilen puhuin. Tässä on vähän niin kuin tämmöinen kukkula ja järvinäköala pikkusen yläviistosta. Mukavaa tämmöistä mäntykangasta ja tuolla on oikein tommosia leirirakenteitakin jonkun tekemänä. Sieltä ne joukahaisetkin ilmestyi. No on se nyt ihan hieno ja mukava, mutta kauheita liioittelua silti, kun on tämmöinen äijäporukan päähänpisto. Hei Pena, arvaa mitä tänne tarvitaan. No, sohva tänne tarvitaan. Vaikka lähtisi kotisohvalta, niin se ei silti tarkoita, että pitää olla täysin ilman sohvaa. Toi on siis vanha pää toi tunturi, mikä on tässä nyt ollut niinku taustana eilisestä saakka. Ja ihan komeen näköinen kyllä. Se oli aamulla niinku sadepilven sisässä. Nyt toi laki on kirkas, mutta olisi kivempi kyllä mennä ylös sitten, että jos sattuisi joku vähän valosampi päivä.
Mikäs tämmönen valoilmiö nyt oikein on? Mä seurailen tässä nyt tämmöstä suota ja kun mä menen sen suuntaisesti tonne, tulee semmoset kaksoislammet ja sitten niiden välistä kun menen, niin autiotupa onkin sitten jo lähellä. Artan kämppä. Oikein siisti ja sympaattinen pieni autiotupa. Tässä mä oon itse asiassa käynyt aikaisemmin. Mä hiihtelin keväthangilla 2 vuotta sitten tänne niin kuin päinvastaisesta suunnasta kuin mistä mä nyt tulin tuolta niin kuin Sarmitunturin etelärajalta päin. Olikin toi kaasupullo jäänyt auki edelliseltä kävijältä. Ei kai se mitään haittaa, jos noi letkut ja noi on kunnossa, ettei se niinku pääse vuotamaan mihinkään. Joo, kyllä kai sitä voi ottaa ihan rauhallisesti tässä. Vähän kahvittelua ensin ja sitten perunamuusin ja jauhelihakastikkeen tekemistä. Kuulostaa ihan hyvältä ohjelmalta tälle illalle. Mulla on tässä kuivattuna jauhelihaa niin kuin puolta pakettia vastaava määrä, eli 200 grammaa vastaava määrä. Mä laitan nää nyt likoamaan veteen, jos ne vähän pehmenis. Tarvittaessa keitän niitä sitten. Papuja vähän sekaan myöskin. Ja kastike tulee sitten ihan niin kuin ruskea kastike. Mulla on vehnäjauhoja mukana ja voita. Ja sitä rataa. Sitten perunamuusi tulee ihan tämmöisestä mummonmuusista. Tulin ulos, kun huomasin, että täällähän on ilta-aurinko vähän esillä. Perunamuusin kanssa sattui semmoinen pieni työtapaturma, että siitä pitikin laittaa vaan puolet siitä pussista. Mä en muistanut, että siinä oli tarkoitus olla niinku 2 ruualle. Mulla on nyt kattilallinen perunamuusi ja sitten saatan syödä sitä aamupalaksikin vielä. Tämä myös pikkasen meni tämmöiseksi soseeksi tää muusi, mutta kyllä tää nyt silti täällä erämaan olosuhteissa on ihan kova ruokalaji tämmönen. Joo, kyllä mä sanoisin, että tää on niinku parhaimmasta päästä, mitä mä oon tehnyt vaellusruokia
Siis että ei ole mitään tuoreita aineksia käytetty. Mä ajattelin nukkua tässä kämpässä sisällä, kun ei täällä nyt muitakaan ole ja ei vaikuta olevan hyttysiä täällä sisällä, niin eiköhän tässä ole ihan hyvä nukkua. Ja mulla on tommonen solumuovialusta mukana niin kuin varalta, niin voin sen päällä nukkua tässä. Joo, päivä on mennyt jotenkin tosi nopeasti. Kello tulee jo kohta 1 keskiyö ja valoa on niin paljon vaan, että ei ala sillä luontaisesti väsyttää kovin helpolla, mutta nyt mä alan kyllä olla aika poikki ja on aika mennä nukkumaan. Hyvää yötä. Tosi hienoja lähteitä tässä rinteen juuressa, tässä niin kuin tuvan alapuolella, ihan täällä rinteen alajuuressa, niin tässä on 4 lähdepaikkaa. Ne näyttää kartallakin hienolta, kun ne on merkattu siihen viereen. Ja sieltä se juoksee jostain maanuumenista, täydellisen kirkas, puhdas vesi, ja se on kylmää. Tuommoinen puhdas juokseva vesi on kyllä todella hieno ja arvokas asia jotenkin, ja jos voisi niin kuin vapaasti valita asuinpaikkansa maailmassa tosta vaan, niin mä kyllä haluaisin jonkun paikan, missä olisi oma lähde. On se jotenkin niin hieno asia. Se on varmasti yksi tärkeimpiä asioita myös, mikä on saanut ihmiset joskus aikanaan niin kuin asuttamaan tämmöistä kylmää Pohjolaa, että puhdasta vettä on kaikkialla. Lähde on vähän semmoinen niin kuin yleiskielinen sana. Lapissahan se on kaltio. Joskus Lemmenjoen erämaassa, kun olin menossa vesipullo kädessä hakemaan vettä järvestä, niin semmoinen kullankaivaja sanoi, että tuossa on kaltio. Sitten mä olin ihan sellainen, että mikä siellä nyt niin kuin on. En sanonut mitään, mutta sitten joskus myöhemmin mä niin kuin yhdistin asiat, niin se on siis lähde. Semmoista se on, kun etelän miehet täällä kulkee, ei edes ymmärrä, että mistä paras vesi löytyy. Täällä noi polut on niin tommosia kapeita ja tommosia ohuita nauhoja, mitkä mutkittelee täällä maastossa. Ja nekin on varmaan enemmän porojen kuin ihmisten tallaamia. Mä oon tänään jatkamassa siis kohti Akalauttapään tunturin maisemia. Ja siellä tunturin alarinteessä on semmonen rotko kuin Pahakuru. Ja sitten Pahankurun lampi on siellä. Niin mä menen johonkin niihin maisemiin. Tai sitä kohti ainakin. Ja joo, viileä, pilvinen päivä. Varmasti hyvä kävellä niin kuin ilmojen puolesta. Polku jollain lailla tuo semmoista turvaa ja varmuutta siihen kulkemiseen ja olisi kauhean mukava vaan niin kuin jäädä kulkemaan jotain jälkeä pitkin ja niin kuin unohtaa se aktiivinen suunnistaminen. Ja se on kauhean luonnollista, meneehän eläimetkin niin kuin polkuja pitkin ja näin, et ei siinä mitään, mutta tällä kun on käytännössä tuntematon maasto, niin kuin entuudestaan, niin se on usein kyllä parasta vaan unohtaa ne polut ja suunnistaa itse, koska eihän siitä mitään varmuutta kuitenkaan lopulta ole, että mihin ne johtaa ne polut. Ja sitten ne on vielä tämmöisiä, että ne katkeilee niin kuin usein ja tommosia heikkoja jälkiä, niin kauhea määrä niin kuin semmoista aivotoimintaa tarvitaan siihen, että miettii sitä polkua. Niin joskus pääsee helpommalla, kun katsoo vaan itse suunnan ja menee sinne päin. Hyvät tulet ollut jollain. Folion palaset viimeistään paljastaa, että ihmisen tekosia.
No siellä komeilee nyt Akalauttapään tunturi ja tämä mäki millä mä oon on Jäkälämorosto. Mä olin jo tunnistavinani Saariselän muotoja noista tuntureista tuolla, mutta toi on Kaakkoon aika lailla ja noi tunturit on Venäjällä. Saariselkä on suoraan etelään tästä. Tota sateen sinistä maisemaa on melkein joka puolella ympärillä, mutta täällä ei saada. Käviskö niin uskomaton tuuri, että ne menee ohi noin saderintamat? Kyllä taas kelpaa ihastella maisemia. Tää on kauneinta Lappia, tää Inarin Lappi. Ei siitä vaan pääse yli eikä ympäri. Mä en oo kuumaisemien ihminen, siis puuttomien maisemien ihminen. Metsäerämaata sen olla pitää. Silloin sielu lepää. Mä seurasin semmoista puroa tossa, mikä menee Kurussa tässä niin kuin Jäkälämoroston vieressä. Ja sit mä vaan niin kuin hetken päähänpistosta ajattelin, että no mä tuun käymään täällä ylhäällä, mutta oli kyllä aika monen puskeminen tänne. Toi oli jyrkkä toi rinne tossa, mutta ihan hieno paikka, eikä tää nyt mikään mahdottoman korkea ole, että ei siinä niin kuin nyt sillai ajallisesti mennyt kauaa ja näin. Hienoja maisemia kyllä ja olen tyytyväinen, että tulin käymään täällä. Pahakurun lammi. Olisikohan täällä jotain vanhaa nuotiopaikkaa, mitä mä voisin käyttää lounastauolla? Joo, mä tulin alas tosta Jäkälämorostolta suoraan tähän, tai no suoraan, mutta tähän Pahakurun lammille. Ja täällähän saa tietenkin tehdä tulet mihin haluaa täällä erämaassa, mutta kyllä mä nyt mieluummin käytän jotain vanhaa nuotiopaikkaa, jos semmonen löytyy. No tästähän heti löytyy tämmönen äärimmäisen virallinen huollettu tulipaikka, kun on puut ja kaikki, mutta mä menen kuitenkin tuonne lammen toiseen päähän katsomaan vielä, että olisiko siellä mitään.
Joo, mä oon kulkenut tässä tämmöisen Pahakurun pohjoisreunaa täällä niin kuin yläpuolella tavallaan. Tossa ton Akalauttapään tunturin tällä puolella on tommonen pitkä, 1,5 kilometriä pitkä kuru nimeltään Pahakuru. Se näyttää todella jylhältä kartalla ja kyllähän noi reunat oikein jylhät, mitä tässä on päässyt näkemään, mutta on myös tuommoista koivupusikkoa niin paljon, että ei meinaa oikein niin kuin maisemat aueta. Katsotaan, josko tuolla myöhemmin sitten avautuisi jotakin vielä. Tämmöisten rotkojen kohdalla aina houkuttaisi kyllä mennä sitä niin kuin pohjaa pitkin, mutta se on pelkkää kivikkoa todennäköisesti, että se on painavan rinkan kanssa aikamoista painimista kivien yli ja muuta, niin ilman rinkkaa sen vielä ehkä voisi mennä, mutta hylkäsin sen suunnitelman aika nopeasti, tai sen ajatuksen. Vielä tarkistin, niin se on merkattu maastokarttaan koko matkalta louhikoksi, että siihen Savottaan en lähde savotta selässä. Tulin vielä käymään tässä reunalla, mutta pääasiassa tästä nyt näkyy toi niin kuin vastapuolen reuna. Ei tonne niin kuin alas oikein näe juuri mitään. Pohjaa en näe siis tästä. Tuo on noin hienoja noin reunat. No niin, asentolammet, tämmöiset kaksoislammet, tämän yön leiripaikkaa. Missäs täällä on kaikki palvelut? Joo, kyllä täältä peruspalvelut löytyy, eli nuotiopaikka. Mä en kylläkään tänään tulistele enää, nimittäin mä haluan riippumattoon makaamaan. Pari näkkäriä voisi syödä, mutta se on siinä. Nimittäin viime yön kun nukuin siellä autiotuvassa ja sinällään oli ihan hyvä, mutta on se vaan todella karua, kun on semmonen puinen laveri ja pelkkä ohut solumuovialusta. Mä käännyin 1 000 000 kertaa yön aikana, kun aina tuntuu, että luut tulee niin kuin nahasta läpi, että painaa jotenkin. Tänä yönä ei luut kolise mitään kovaa vastaan. Näkkäriä, reilusti voita, meetwurstin siivu, tomaatti, yrttimausteista tonnikalaa. Päivällisruoka jää tänään välistä, mutta mä oon syönyt kyllä hyvin tänään ja se lounaskin oli tosi tukeva, niin mä pärjään kyllä näillä huomisaamuun saakka ihan varmasti. Huomenta. Se olisi tämmönen kolea ja sateen nuhjuinen aamu. Kovia tuulia on ollut läpi yön sillä, että tarpin yksi kulmakin oli irronnut maasta. Ja huomasin sen sitten jossain vaiheessa, oli vaan pakko nousta laittamaan se kiinni. Tällä hetkellä on 5 astetta lämmintä. Vielä ihan äsken sateli vettä, mutta nyt se taisi tauota. Ei huvita edes mennä tekemään tulia tonne tulipaikalle, kun tässä on niin mukavan lämmin istua, kun mulla on untuvat riippumatossa, niin lämmittää takapuolta mukavasti tässä. Ja mulla on retkikeittimellä tuossa vettä tulossa, niin teen kahvit ja puurot tässä keittimellä.
Mun yksi ajatus tälle päivälle oli, että mä olisin käynyt niin kuin ilman rinkkaa siellä Akalauttapään huipulla ja jatkanut sitten matkaa tästä eteenpäin, mutta tässä on mennyt sadekuuroja nyt pitkin aamua tässä, että se tunturin huippu on todennäköisesti siellä sadepilven sisässä ja tuuli on myös todella raaka ja kylmä, että ei ole välttämättä nyt oikein semmonen päivä, että mihinkään kauhean korkealle sillä ei haluaisi. Tuollahan tulee siis vielä Sarmitunturi sitten matkan varrella, että se mahdollisuus on edelleen. Ja eilen pääsin näkemään ne hienot isot maisemat joka tapauksessa siitä Jäkälämorostolta ja Akalauttapään tunturikin näytti hienolta siinä vieressä. Kesäkeli Lapissa voi tarkoittaa monenlaisia erilaisia säätiloja ja tietysti eteläisessäkin Suomessa, mutta täällä vielä erityisesti. Ja nytkin on kädet niin jäässä, ihan kuin olisi niin kuin joku tosi varhainen kevät tai myöhäinen syksy, jotenkin sen tyyppinen niin kuin ilma nyt ja lämpötila. Untuva takki on Lapin vaeltajan paras ystävä myös kesällä. Semmonen vinkki, että untuva takki kannattaa hankkia todella isona, sillä lailla, että se oikeasti niin kuin menee kaiken muun vaatetuksen päälle. Että sen alta ei tarvitse riisua mitään pois niin kuin tauolla ja näin. Että silloin siitä on mun mielestä eniten iloa ja se on helpointa niin kuin käyttää. Että lyhyelläkin tauolla nopeasti vaan laittaa sen kaiken muun vaatetuksen päälle ja sitten pakkaa sen pois ja näin. Matka jatkuu ja onko tää nyt sitten vaelluksen 4. päivä? Eikös? Se on muuten juhannusaatto tänään, että vuoden pisin ja valoisin päivä. Mä seurailen Akalauttajoen latvoja tässä ja menen kohti Ristijärviä ja sieltä edelleen sitten Ahvenlammen autiotuvalle aivan itärajan tuntumaan jälleen kerran. Juhannusaaton kunniaksi päivä on lämmennyt huikeeseen 7 asteeseen ja on tuulista, mutta poutaista. Hyvä niin, koska aamulla näytti siltä, että tulee enemmänkin sateita, mutta ne oli sitten semmosia aika lyhyitä kuuroja kuitenkin. Ristijärvet. Tuolla toi metsän reuna, mikä näkyy tuolla kauempana, niin se ei olekaan sitten enää osa Sarmitunturin aluetta, että raja menee tuolla järven toisella rannalla. Näkkäriä ja kahvia ensihätään. Mä keksin just, että tää on nimeltään pitkitetty oksanuotio. Se on hoitanut jo hommansa, kahvivedet on kiehautettu, mutta kun toi liekin lepatus näyttää niin hyvältä ja tässä nuotion vieressä on niin mukava istua, niin miksipä ei heittäisi vähän vielä oksanpätkiä siihen.
En ole nähnyt yhtäkään muuta ihmistä näiden päivien aikana, en edes mistään kaukaa. Enkä ole kuullut minkäänlaisten moottoriajoneuvojen ääniä, ei lentokoneita, ei mitään. Kunnon syrjäseutua tämä. Puhelinkuuluvuuttakin on tosi vähän, että nytkään ei ole 1,5 päivään pystynyt lähettämään tekstiviestiä. Ja eilen kun mä olin siellä Jäkälämoroston päällä, niin mä soitin naiselle. Mä ajattelin, että siellä niin kuin ilman muuta kuuluu puhelin hyvin, mutta sekin pätki niin paljon se puhelu, että sitten lopetettiin aika nopeasti, kun kaikki lauseet niin kuin katkee kesken ja tosi rasittavaa semmoinen, niin ei jaksettu sitten kauaa yrittää jatkaa sitä puhelua, mutta joo. Jos täällä saa sydänkohtauksen, niin kukaan ei ole tulossa. Ei kaupungissakaan välttämättä kukaan tule auttamaan, ihmiset vaan katsoo haavia auki tai ottaa kuvia puhelimella. No nyt kun sanoin noin kriittisesti, että ihmiset ei auta, niin täytyy kertoa semmoinen kokemus viime joulukuulta, kun Tampereelle tuli yhtenä päivänä viime joulukuussa 40 senttiä lunta. Koko kaupunki tietysti ihan kaauksessa, julkista liikennettä myöten ja kaikkia näin. Ja me oltiin tyttöystävän kanssa kaupassa käymässä ja siinä pihalla katsottiin, että joku pappa oli jäänyt henkilöautolla jumiin hankeen. Että se oli niin kuin ajanut johonkin semmoiseen niin kuin kohtaan, mitä ei oltu aurattu niin kuin lainkaan, että se auto oli niin kuin käytännössä pohjasta kiinni lumihangessa. Ja, no mulla on autossa aina lumilapio, mä kävin hakemassa sen ja sitten aloin kaivaa lunta sieltä auton alta pois ja näin. Ja siihen pysähtyi tosi nopeasti sitten semmoisia nuoria jätkiä, että joo me voidaan auttaa. Ja sitten mikä teki kaikkein suurimman vaikutuksen oli se, että semmoinen niin kuin ryhmä, tosi nuoria tyttöjä meni siitä ohi, niin ne pysähtyi sillä lailla, että tarvitteko te jotain, voidaanko me hakea kaupasta jotakin, tai oltiin ihan sillä lailla, että että kyllä ihmiset niin kuin varmaan lähtökohtaisesti haluaa kuitenkin auttaa mieluummin kuin olla auttamatta, mutta ehkä se kynnys on vähän korkea, se, niin kuin, että kuka tavallaan on se ensimmäinen, joka puuttuu niin sanotusti johonkin tilanteeseen tai sillä, että ehkä se on se vaikeus siinä. En tiedä, tämä on mun omaa tulkintaa, mutta se tilanne ainakin teki vaikutuksen silloin, että kyllä niin kuin tosi moni sit kuitenkin halusi auttaa. Ja sitten seuraava etappi. Ahvenlammen autiotupa. Täällä on näköjään tommoset vähän niinku talvireittimerkin näköiset merkit tässä ja jonkunmoinen polkukin taitaa mennä autiotuvalle. Mä haistoin savunhajun häivähdyksen ja tossa oli aika tuoreen näköinen saappaanjälki mudassa tossa, niin saattaa olla, että yksinolo loppuu. Se savunhaju tietysti saattoi tulla ihan omistakin vaatteista, mutta jäljet tossa kyllä on ja joku keskikokoinen henkilö, ehkä 42 kengän koko tai jotain tämmöstä. Tuli vähän samanlainen reaktio, niin kuin olisi nähnyt jonkun pedon jäljet sillä lailla, että ihminen, se on täällä jossain. Nyt tarkkana. Joo, se oli tommonen pikavisiitti Ahvenlammen autiotuvalle. Mä koputin oveen, avasin oven. Sisällä oli pariskunta ja heillä oli tämmönen pariskuntahetki menossa siinä. Mä vähän häkellyin, mutta toivotin sit hyvää juhannusta ja laitoin oven kiinni ja menin istumaan siihen nuotiopaikan penkille. Sitten vähän ajan päästä se mies tuli ulos, että tuu vaan sisälle ja kävin siinä sitten jutulla ja vaihdettiin kuulumiset ja mistä ollaan tultu ja muuta. Ja hekään ei ollut nähnyt ketään muita ihmisiä tähän saakka reissulla, niin tietysti ei osaa sit odottaa sillä lailla, että äkillisesti jonkun näkis. Mut joo, ei siinä mitään.
Mä en nyt jää tonne tuvan ympäristöön tai mitään. Mä olisin varmaan jäänyt, jos ei siellä olisi ollut ketään, mutta mä ajattelin, että mä menisin käymään tuommoisella Santapään tunturilla, mihin menee oikein polku tästä tuvan lähettyviltä ja sitten menen takas sinne Ristijärville varmaan seuraavaksi yöksi. Se mökki oli kauhean pieni ja ahdas ja siellä oli tosi kuuma. Vaelluksilla voi joskus jotkut semmoiset pienet yksittäiset hetket jäädä tosi hyvin muistiin, että ne muistaa niin kuin pitkien aikojen päästäkin. Ja musta tuntuu, että tässä äskeisessä tapahtumassa varmaan molemmille osapuolille tuli pitkäkestoinen muistijälki siitä kohtaamisesta. Rinkka saa jäädä tohon odottamaan, kun mä menen käymään siellä ylhäällä. Enkä mä niin innokas nyt oliskaan, että mä Rinkan kanssa kiipeisin tunturiin. Sadesuoja päälle varmuuden vuoksi. Santapään huippu aivan itärajan tuntumassa. Täällä on muuten raikas tuuli. Toi on Ahvenjärvi tuolla ja se on sitten rajavyöhykkeellä jo, että sinne ei niin kuin normaalisti pääse. Tuolla sitten Venäjän tuntureita tuolla kauempana. Joo, pitihän se tulla käymään täällä tunturissa näin juhannuksen kunniaksi. Maisemat on nyt vaan vähän tämmösiä niin kuin erilaisia harmaan sävyjä, mutta välillä aurinko paistaa jostain pilvenraosta vähän. Ja siellä Akalauttapää, lumiviiru kyljessään. Joo, täällä on varmaan joku +2 täällä ylhäällä ja jonkunmoinen tuuli. Kädet ja naama ihan jäässä. Mä lähden nyt alaspäin. Se oli semmonen autiotuparetki se. Mä menen nyt takas sinne Ristijärville, mutta toiselle puolelle järveä kuin missä mä aikaisemmin olin. Huomenta. Uutta päivää taas aloittelemassa tässä. Meinas unohtua, kun mun piti lukea semmonen juttu jo aikaisemmin tossa, kun noissa autiotupien vieraskirjoissahan aina välillä törmää tämmöisiin niinku hahmoihin, että siinä on vähän enemmän luonnetta siinä tekstissä ja on runoiltu jotain hauskoja juttuja, niin tuolla Artan kämpän autiotuvalla, eli siellä ensimmäisellä autiotuvalla oli vieraskirjassa tämmönen teksti, ja tää on kirjoitettu 28. päivä heinäkuuta 2021. Jou, kun jengi autiotuvas ukkosta panikoi, korpi jäbä ukon kans Akalautta pääl tarinoi. Tsarmi tuntureil haikkaamas jälleen kerran. Pikku puhuri ei tätä jäbää hetkauta. Korpi elämää 5/5. Matka jatkuu syvemmälle poluttomaan korpeen. Korpi jäbä. Nauroin ääneen. Ei vitsi. Huvittavia hahmoja välillä kyllä noissa teksteissä jotenkin. Vieläköhän korpi jäbä vaeltaa jossain. Siitä on 4 vuotta aikaa siitä tekstistä ja
ainakaan siinä vieraskirjassa ei ollut uudempia tekstejä samalta nimimerkiltä, vaikka se siinä viittasi, että se on tehnyt monia reissuja tänne Sarmitunturin erämaahan. Tunnetuin tämmöinen vaellushahmo on totta kai Itä-Kairan prinsessa Sirkka Ikonen, joka julkaisi kirjankin sitten vaelluksistaan. Vai olikohan siinä niitä vieraskirjojen tekstejä niin kuin kirjaksi koottuna, mutta kumminkin. Nyt tarvitaan Korpijäbältä kirja. Mä haluan lukea yksityiskohtaisia tarinoita, kuinka hän seisoi ukkosella akalauttapään huipulla, kun muut vaeltajat tärisi peloissaan autiotuvassa. Ja matka jatkuu, ja se jatkuu tänään Nilijärviä kohti. 2 semmoista vähän isompaa järveä, ja mä menen tässä alueen pohjoisrajaa pitkin ja vaarojen alarinteitä pitkin ja myötäilen vaarojen muotoja sillä lailla, ettei tulisi suotta nousumetrejä nyt kauheasti. Mä en sanoisi, että tää tämmönen patikointi varsinaisesti olisi mitenkään niin kuin nautittavaa tai edes niin kuin mielekästä useinkaan. Että on siinä tietysti niin kuin hetkensä. Perille pääseminen on todella hyvä niin kuin hetki yleensä ja liikkeelle lähteminen ja kaikki, mutta siinä välissä se on usein sitten vaan puurtamista. Ja ei täälläkään niin kuin koko aikaa ole mitään inspiroivia maisemia katsottavana ja sillä lailla, että voi olla vähän jopa tylsää välillä, mutta se on se niin kuin luonto, mikä tänne vetää ja se niin kuin erämaan tuntu. Sitten kun täällä viittii puurtaa, niin sitten pääsee hienoille paikoille jokivarsille, tuntureiden viereen ja tuntureiden päälle ja hienoille järville ja näin. Mutta en mä niitä niin kuin siirtymiä itsessään lähtisi kauheasti kyllä kehumaan. Onhan siellä rehkimisellä ilman muuta semmonen niin kuin henkisesti puhdistava vaikutus, en mä sitä sano, mutta siihen riittäisi vähän vähempikin. Ei tarvisi puurtaa ihan niin paljon välttämättä puhdistuakseen henkisesti. Kampa-Ahvenjärvi. Tauko. Kaltiosta vesi. Sieltä puiden välistä pikkusen siintää ylempi Nilijärvi. Mä luulin, että mä näin kangastuksen, kun mä näin tota sinistä jo joku aika sitten tuolta vähän ylempää vaaralta. Hieno tää järvi tässä ja nämä rannat ja
Aurinko paistaa. Todella tervetullutta. On ollut niin pilvistä kyllä. Mä pidän vähän kahvitaukoa tässä ja jatkan sitten matkaa. Ai niin, ja taimen nappas tosta, mutta oli joku 30-senttinen kala, niin se oli vielä kaukana siitä alamitasta, niin piti laittaa se sitten takas. Jaa, taisin kuitenkin kävellä umpikujaan. Mä ajattelin, että olisiko tästä päässyt. Tommonen suovirta, ei viitti ruveta kahlaamaan missään muta uomassa. Täytyy vielä katsoa täältä vähän matkan päästä, että kapenisko se sen verran, että pääsis yli hyppäämällä. Kyllä oli jo niin voittajafiilis tossa, että mä huijasin systeemiä, mutta täällä on toinen virta vielä, mistä pitää päästä yli. Oi veljet. Paitsi että, haha, se on ihan tämmönen pieni. Nyt mä huijasin systeemiä. Siitä ekasta oli ajettu mönkijällä, niin pakkohan mun oli uskoa, että patikkamieskin siitä pääsee. Ja siinä näkyy sorapohja. On se vaan niin hieno maisema tällä auringon paisteessa vielä. Kunnon kotapaikka jollain. Hieno kyllä. Mun tekisi mieli jo leiriytyä ja vaan hengailla, mutta kyllä mä jatkan vielä eteenpäin. Mä ajattelin, että menisiköhän yöksi semmoiselle Keinokuru-lammelle. Se on niin kuin Sarmitunturin rinteessä oleva lampi. Ja huomenna sitten, jos säätila sallii, niin voisi kävellä tunturin yli sitten. Mulla on huomenna niin kuin poistumispäivä sitten, niin viimeinen mahdollisuus kiivetä tunturiin. Oho, mä en edes tajunnut, että tässä aletaan olla noinkin ylhäällä, että maisemat aukeaa tolla lailla. Tää on niinku taaksepäin, mä oon tulossa tuolta. Keinokurun lammen olisi parasta olla hieno paikka sitten. On ollut nimittäin ihan kauhea homma kantaa rinkka tänne. Oh. No siinä, missäs täällä on kaikki palvelut. Ja puut näyttää sitä paitsi olevan pieniä ja harvassa, että mihin ihmeeseen mä laitan riippumaton. Hieno paikka, mutta tuulisella puolella. Pitää käydä vielä katsomassa toi vastaranta. Joo, olihan täälläkin huollettu tulipaikka. Mä en tiedä nyt vaan jaksanko mä tehdä mitään nuotiota vai meenkö suoraan maate. Teen ehkä retkikeittimellä ruokaa. No tässä olisi vahvoja mäntyjä ja
järvinäköala. Ei ole täysin tuuletonta täälläkään, mutta vähemmän se tähän osuu kuin tonne vastarannalle. Ihan vaan tommonen nopea nuudeli tonnikalaruoka tuli, mutta tuplana, eli molempia on niinku 2 annosta tossa. Ja sitten mä laitoin 1 kananmunan. Eiköhän tuolla nyt pärjää aamuun saakka, on helppo ja nopea tehdä. Täällä on muuten todella kylmä, ei varmana ole edes 5 astetta. Mä otin mittarin äsken repusta ja no se näyttää nyt 5 astetta, mutta ei toi ole vielä ehtinyt niin kuin saada lämpötilasta kunnolla kiinni vielä. Tässä ihan varmasti laskee vielä 2 tai 3 astetta tosta. Sitten kun on syönyt, niin saman tien nukkumaan. Kellokin on 11:30 jo. No nyt näyttää 3 astetta mittari. Todella raaan kylmältä tuntuu tää ilma täällä. Tää lampihan on siis niinku puolivälissä tunturin rinnettä, että tää on aika korkealla täällä ja viileys varmaan osaksi johtuu siitäkin. Kyllä mä nyt 1 yön pärjään, mutta sitä mä todella toivon, että ei alkaisi tuulla kauheasti niinku aamuyöllä tai aamulla, että joskushan tuuli voi alkaa puhallella paljonkin sit siinä niin kuin aamuyöstä ja näin, niin sit mä oon kyllä hankaluuksissa, jos tässä lämpötilassa tulee kauhea puhuri. Sit pitää vaan niin kuin lähteä liikkeelle, pakata kamat ja lähteä. Turha kärvistellä sillä niin kuin paikallaan, jos ei pysty nukkumaan. Kahteen asteeseen toi taisi nyt pysähtyä toi mittari. Raikasta on. Itse asiassa menee vielä vähän alle. Nyt äkkiä ruuat naamaan ja nukkumaan. Kellokin tulee 12 ihan kohta. 1 aste oli mittarissa viimetteeksi kun katoin. Ja pieni tuulenvire käy tuolta niin kuin tunturin huipun suunnalta. Semmosta. Mutta toi lämmin ja tulinen ruoka auttoi kyllä tosi paljon. Kyllä mä uskon, että tää menee ihan hyvin tää yö. Hyvää yötä. Savotta selässä, savotta edessä. Pitäisi nousta tonne Sarmitunturin päälle. Alueen nimi on Sarmitunturin erämaa, mutta tunturin nimi on Sarmitunturi. En tiedä miksi. Täällä taas, maailman yläpuolella. Kukaan tai mikään ei voi mua täältä tavoittaa. Tuossa kun sanoin, että mikään tai kukaan ei tavoita mua täältä, mutta itehän kyllä soitin ikävissäni naiselle heti tosta, kun tiesin, että puhelinkuuluvuutta varmasti löytyy. Mutta niin se menee. Täällä erämaassa aina niin kuin kirkastuu mielessä ne asiat, jotka on oikeasti tärkeitä ja sitten kaikki muu niin kuin unohtuu. En ole mikään asiantuntija, mutta kyllä mun mielestä nyt vähän näyttäisi siltä, että torni on päässyt aika heikkoon kuntoon. Nämä on niitä jotain vanhoja mittaustorneja, mitä löytyy monenkin tunturin päältä.
Mä oon nyt palannut tänne Kissamökin järville, tänne ihan ensimmäisille järville, mistä aloitin. Ja oon hyvin lähellä lähtöpaikkaa tässä. Mä söin jo ruuan ja juon vielä semmoset pikku lähtökahvit tässä ja istun hetken nuotion vieressä vielä ennen kuin sitten lähden alueelta pois. On ollut kyllä hieno reissu ja tää alue todella huikea, todella niinku semmoinen erämainen ja hiljainen ihan niinku kirjaimellisesti. Ja kartalta katsottunahan tää näyttää ensi alkuun aika pieneltä, mutta tää ei ole kyllä niinku tuntunut pieneltä niinku missään vaiheessa nyt kun mä oon täällä kuljeskellut ja näin, että kyllä noi vaaran rinteet ja noi hidastaa menoa sen verran, että siinä ei pääse tuntumaan liian helpolta toi eteneminen ja näin. Ne on hauskoja ne autiotuvat tuolla ja niitä ylläpitää semmoset talkoolaiset nimeltä Metsäveljet. Ne on hauska juttu. Jotain paikallisia ihmisiä, ketkä on niinku ottanut asiakseen hoitaa tuommoisten tupien huollon. Ja mä en ihan siis tiedä tarkalleen, miten se toimii. Toivottavasti saavat jotain korvausta siitä kumminkin. Mut joo, tämmönen oli Tsarmitunturin erämaan reissu juhannuksena 2025. Minä kiitän seurasta. Tämä reissu päättyy nyt tähän ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!